Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Iltalehdessä oli taas mielenkiintoisia artikkeleja. Tai sitten ei. Siis ajatelkaa, siis Iltalehden toimittajat lähtevät Saksaan asti tutkimaan sitä, kun tämmöinen tunnettuna Vogue-vastaisena puolueena ja sellaisena, joka pyrkii esittämään vaihtoehtoa, Nykyiselle koalitiolle Saksassa, joka ei tunnu nyt kyllä pystyvän ratkaisemaan niitä Saksan ongelmia ainakaan. Eli sosialdemokraatit, kristillisdemokraatit ja vihreät. Ja tämä puolue on, sillä on jo valtakunnallisesti mielipide -mittauksessa 21 prosentin kannatus, joka on huima. Saksa, ottakaa huomioon, Saksa on iso maa väkiluveltaankin ja, ja on aika hirveästi sillä kannattajia. Ja epäillään, että se puolue voi nousta Saksan suurimmaksi puolueeksi ja sen puolueen puheenjohtajasta tulla jo ehkä piankin sitten liittokansleri joka tapauksessa, niin luulisi, että olisi kiinnostusta, kun sinne Saksaan asti lähtee Iltalehdelle tutkia, että mikä sen puolueen ohjelma on, haastatella sen puolueen jäseniä, sen johtoa olla kiinnostunut, että onko sillä todella jotakin uutta annettavaa ja minkälaisia ratkaisuja se tarjoaa. Onhan se nyt Suomenkin kannalta, Saksa on meidän suuri kauppakumppani ja Saksa on joka tapauksessa Euroopan unionissa yksi keskeisimmistä vaikuttajista. Sitä kautta sen, mitä Saksa, mitä siellä kannatetaan, ja kuinka sitä johdetaan, niin se vaikuttaa sitten suoraan myöskin Suomen tulevaisuuteen. Mutta mitä nämä toimittajat sitten tekevätkään? He menevät ja haastattelevat kaikkia sellaisia, jotka ovat tämän tuota, puolueen vastustajia. Vaikka näiden henkilöiden sukulaisissakin oli tämän puolueen kannattajia, niin ei kukaan kysy, että voitaisiko me sun sukulaista käydä haastattelemassa, Todellakin todennäköisesti iso vaiva ei olisi ollut. Eli koko ilta lehden artikkeli laaditaan tämmöisiä, sanotaanko, ennakkoluuloja tästä puolueesta ja sen vastustajien kommentteja vilisemällä tavalla. Ja sitten vielä huippu oli se, että nämä toimittajat oli sitten, kun oli kysytty, että onko Suomessa tämmöistä, kun siinä käytettiin sanaa rasistista puoluetta, fasistista puoluetta, niin toimittaja kertoi, että meillä on perussuomalaiset. Se siis paljastuu siitä artikkelista. Että toimittaja väittää, että, että iltasanomien toimittaja näille saksalaisille kertoo heille, jotka ei tiedä Suomen asioista juuri mitään eikä poliittisista puolueista, niin he mainostaa Saksaan, saksalaisille, että tämä perussuomalaiset on tämmöinen fasisti-rasistinen puolue. Eikö ole aika, aika, käsittämätöntä? Siis tämä nyt ei ole kysymys edes puolueettomasta lehdistöstä, vaan lehdistöstä, joka ei enää levitä propagandaa vain Suomeen, vaan pyrkii jopa saksalaiset omaksumaan jotakin tämmöistä ääri tuota negatiivista perussuomalaisia, eli yhtä keskeistä hallituspuoluetta, toiseksi suurinta hallituspuoluetta kohtaan. Niin onhan tämä nyt jo ihan toiminnassaan jotain hävyttömyyden huippua. Eli yritetään musta maalata Suomen hallitusta ja koko Suomea. Ja iltasanomat lähtee tämmöistä hommaa tekemään sinne Saksaan asti. Kyllä varmaan maksaakin aika paljon, kun sinne toimittajat menee ja viettää siellä aikaansa. Ja kun tosiaan kyseessä on siis hyvin suosittu puolue, niin varmasti löytyisi joka puolelta sen puolueen kannattajia, jos viittisi vaan vähänkään vaivautua. Ja nyt tätä juttua. Tämä on ihan sama republikaanien ohjelmista tai Trumpin ohjelmista. Niin Suomessa ei saa lukea ollenkaan näistä valtamediasta, että mitä republikaanit oikeasti ajaa. Ainut mitä tarjotaan on se, mitä heidän vastapuolensa, niin kuin tässäkin tapauksessa tämän yhden poliittisen puolueen vastustajat ovat äänessä. Niin onko se teidän mielestänne järkevää uutisointia, että Yhdysvalloistakin ä, otetaan vain republikaanien vastustajien äänet ja vielä siis sellainen, jolla on oma puolue, tuota niin sanotusti oma lehmä siinä pelissä mukana? Eli, eli tämä on niinku tämmöistä hyvin älytöntä tämä koko uutisointi. Ja tosiaan, oletteko huomannut, siis eihän tässä ole minkäänlaista uskottavuutta myöskään iltasanoma iltalehdellä näissä jutuissa, kun ne joutuu nykyisin sanomaan lähteen ja se on yleensä aina CNN. siis, siis semmoinen media, johonka amerikkalaisista siis vain 6 prosenttia luottaa, että se media on jollain lailla tasapuolinen tai, tai, ylipäänsä siihen voi jollain lailla luottaa. Ajatellaan 6 prosenttia. Eli 12 prosenttia demokraateista, republikaaneista ei kukaan. Eli siitä tulee noin 6 prosenttia amerikkalaisista. Ja Suomessa ei puhuta tästä mitään, ettei tätä mediaa pidetä ollenkaan luotettavana. Ja että se yleensä siis Amerikassa ihan oikeasti Demokraatitkin puhuvat siitä fake newsina. Eli kysymys ei ole siis valeuutisista, vaan vääristyneistä uutisista, yksipuolisista uutisista. Valeuutinen oli sellainen, että jotakin asia jos olisi ollenkaan tapahtunut. Että esimerkiksi Trump ei olisi pitänyt kääntää jotain puhetta tai jotain muuta tällaista. Että se olisi selkeä valhe. Mutta tämä fake news ei tarkoita tällaista valhetta, vaan se tarkoittaa sitä, että on vaikka puhe pidetty, mutta sieltä otetaan irrallisia kohtia. Ja vaikka jo toinen pitää puolentoista tunnin tai kahdenkin tunnin juttuja, oletteko huomannut, Trumpin puheista ei ole mitään lainauksia, koska ne ei ole löytänyt mitään mihinkä tarttua. Ja sen takia ne, ne niin sivutetaan. Ja niin joka tapauksessa, jos toinen puhuu puolitoista tuntia, kaksi tuntia tai joku, kuka tahansa republikaani esimerkiksi puhuu, niin sieltä otetaan joku irrallinen lause, joku vitsi tai sarkasmi tai joku puhetapa. Esimerkiksi suomalaisille on vierasta se sarkasmi, kun Amerikkaan kuuluu tämmöinen small talk, niin se kuuluu tietysti neuvotteluihin, niin pitäisihän se Suomessakin kuulua. Jos sä lähdet neuvottelemaan jonkun kanssa, oli se sitten Putini, Pohjois-Korean johtaja, mikä tahansa, kauhea diktaattori tai muu vastaava, niin jos sä ensimmäiseksi neuvottelussa sanot, että sä oot kauhea tuota, ihmispeto ja mä tuun, tänne joudun sun ihmispedon kanssa neuvottelemaan tai muuta, niin eihän sitä neuvottelusta voi tulla mitään. Vaan silloin neuvottelussa pitää se neuvottelun osapuoli, niin ottaa huomioon. Eli silloin siinä lähdetään tämmöisellä small talkilla, eli niin kuin sanotaan, että sä oot maailman ihanin ja kivoin ja näin poispäin, mutta sen tarkoituksena on päästä keskusteluyhteyteen, Tämmöistä, niin saada semmoinen positiivinen ilmapiiri, jonka jälkeen sä rupeat neuvottelemaan niin, että siinä neuvotteluissa saavutetaan tuloksia, jotka ovat sille osapuolelle, joka sitä neuvottelua johtaa, että muillekin osapuolille jollain lailla siedettävät. Eihän, eihän, neuvotteluista tule mitään, jos se on pelkkää sanelua. Koko toinen maailmansota syntyi siitä ihan nykykin tutkimuksen mukaan, kun ensimmäisessä maailmansodassa Saksalle saneltiin rauha ja rauhan ehdot, niin se jäi siis Tuota, kytemään. Ja sen, siltä pohjalta sitten Hitlerkin lähti tähän nousuunsa, että hän tavallaan niin kuin hyvittää sen tuota, ensimmäisen maailmansodan eh, ankarat ehdot, kohtuuttomat ehdot Saksan mielestä. Ja niinhän hän sitten, kun Ranska antautui, niin pisti sinne samaan tuota, junavaunuun, jossa Saksalle oli nämä eh, ankarat ehdot Tuota julistettu, niin siellä sitten hänelle ranska antautu. Eli kysymys on siitä, että jos me hoidamme kansainvälistä politiikkaa vain sillä tavalla, että toinen osapuoli on vain niin altavastaajana, eikä mitenkään järkevästi neuvotella. Sillä tavalla, että se toinenkin osapuoli kokee, että se hyötyy näistä neuvotteluista. Niin silloin ei voida saada mitään toimivia sopimuksia ja synnytetään vaan katkeruutta. Niin kyllähän se lähtökohta on, niin kuin Trumpkin sanoi sitä rakettimieheksi ja silloin oli kauhea, että miten sopimatonta kieltä käyttää Pohjois-Korean johtajasta ja näin poispäin. Mutta sitten kun hän vaihto, että neuvotellaan, että, että se on ihan mukava kaveri neuvotella, eli siis sarkasmia samalla, mutta myöskin small -talkia, ihan normaalia. Niin siitä tehdään se, että se on nyt niin kuin parasta pataa näiden maailman diktaattorien kanssa. Mutta joka tapauksessa se taktiikka toimi. Sen aikaa kun Trump oli presidenttinä, niin missään päin ei syntynyt uusia konflikteja. Ja niin Pohjois-Korea pysyi aisoissa. Niitä kokeita, joita se nyt tekee koko ajan ja, ja niin edespäin ei tapahtunut. Venäjä pysyi aisoissa. Kiina, saatiin naisoihin lähi saatiin naisoihin Afrikka, saatiin naisoihin Etelä-Amerikka, saatiin aisoihin. Oikeastaan kaikkialla Trump pystyi neuvottelemaan tilanteen, jossa saatiin aikaan rauhanomaista tilannetta. Se oli tietysti, että tuo Itä-Ukrainan kysymystä sinä aikana, kun hän sitten oli, niin hänellä oli niin kovin vähän aikaa ja mahdollisuuksia se niin kuin mitenkään lopullisesti ratkaista. Hän olisi varmaan neuvotellut sen kanssa. Tuota, siis kysymyshän oli siitä, että tämä Joe Biden ei kyennyt neuvottelemaan. Ja eikä ilmeisesti niin kuin halunnutkaan semmoista tehdä, koska nyt jos olisi tehty jonkinlainen neuvotteluratkaisu, niin se todennäköisesti siinä vaiheessa, tavallaan se ratkaisu oli jo neuvoteltu. Se olisi siis se status quo, että suurin piirtein tämä Itä-Ukraina jäisi Venäjän etupiiriin ja sitten Krimi. Ja tuota, ei mitään sotaa syntyisi, mutta kun ei sitä, sitä tuota, niin sitten neuvoteltu eikä päästy eikä Yhdysvallat vaikuttanut mitenkään äh, sillä lailla määrätietoiselta tai sen peloten vaikutus oli lähes nolla, koska Biden oli jo sanonut, että hän ei käytä missään vaiheessa ydinaseita ja ylipäänsä hän ei osaa neuvotella. Siis se on ominaisuus, jonka Barack Obamakin sanoi ihan yksityisesti noille neuvonantajilleenkin, että, että Bidenista ei ole tosiaan mihinkään tämmöiseen. Ja vaikka Barack Obama siellä ilmeisesti taustalla vähän yrittää, kun nämä kaikki virkamiehet pääasiassa on hänen kavereitaan, niin vähän vaikuttaa, mutta se tilanne alkaa olla jo sekasortoinen. Ja Barack Obamahan epäonnistui lähes kaikessa, mitä hän teki myös. Ei Barack Obama ole, sehän on yksi Yhdysvaltain huonoin epäonnistuneimmista presidentistä Suomessa, vaan on sumutettu. Ei ole kerrottu sitä, miten hän epäonnistui. Ja se pahin epäonnistuminen oli se, koko ajan kun hän piirsi näitä, sanotaanko punaisia viivoja, että kun tuon aste ylitetään, niin sitten Yhdysvallat tekee sitä ja tätä. Ja koskaan hän ei tehnyt yhtään mitään, ja siitä tuntui tämä Syyrian loputon sisällissota ja ihmisten loputon tappaminen. Ja näillä minkälaista oman tunnon tuskaa siitä, koko tällä. Barack Obamalla, Joe Bidenilla eikä koko tällä porukalla. Ja tämä on siis se ikävä asia, että kun meidän media ei edes yritä olla totuuden mukana. Miten se voisi olla? Jos CNN on sen lähtökohta, johon 6 prosenttia amerikkalaisista luottaa, että se on jollain lailla, koska he tuntevat sen media. Ja se on niin kuin yhden poliittisen puolueen pääänen kannattaja. Vähän niin kuin jos te kaikki ratkaisut tekisitte vaikka Kiinan puoluenjohdon tai eh, tuota, Pohjois-Korean puolueen lehdestä päättelisitte, mikä maailman tilanne on tai, tai Venäjän Pravdasta. Niin, niin ja sitten on tämä The Guardian, joka on siis tämmöinen äärivasemmistolainen woke lehti joka on tunnettu juuri siitä, brittiläinen, että se kannattaa just näitä samojen epädemokraattisten puolueen juttuja. Ja se, että meillä ei puhuta tästä epädemokraattisen puolueen tai demokraattisen puolueen epädemokraattisuudesta, sen vaan kuinka siellä äh, tuota, nämä äänestykset menee, kuinka nytkin esimerkiksi ollaan tekemässä mahdottomaksi tämän, tämän sitten vaihtoehdon. Eli eli tuota Robert F. Kennedy Juniorin vaalikampanja. Se tehdään niin, että niitä tuloksia, jos hän menee sinne, niin hänen pitää tehdä kaikki omalla rahallaan, joka on siis ihan valtava menety. Tuo rahamäärä ei hänellä tietysti voi olla sellaista, eikä hän pysty sitä nyt yhtäkkiä saamaan kokoon. Eli puolue ei osallistu hänen näihin vaalikampanjakuluissa ollenkaan. Ja sitten ne ilmoitti, että niitä äänestyksiä, niin se on sama, mitä siellä äänestetään, ne annetaan Joe Bidenille ne äänet. Ja nyt sitten ää, tämä Robert F. Junior harkitsee, että hän rupeisi itsenäiseksi ehdokkaaksi. Hän on saanut tappouhkauksia demokraateilta, jopa omalta suvultaankin, koska he ovat nyt Joe Bidenin hallinnossa, ovat saaneet korkeita virkoja ja ja todella heillä menee taloudellisesti ja muuten hyvin, kun ovat uskollisia Joe Bidenin ja demokraattien tälle eliitille. Ja, mutta ajatelkaa, että Robert F. Kennedy Jr., jos hän tekee sen, että kun hän on tämmöinen Vogue-vastustaja, menee riippumattomaksi, Ja niin se on hyvin mielenkiintoinen. Hän tulee saamaan varmasti maltillisten demokraattien ääniä, jonkun verran varmaan nauttivista republikaanien ja tämmöisten näin. Mutta siis kysymys on siitä, että vieköhän ne loputkin äänet, siis ne ratkaisevat äänet Joe Bidenilta. Eli käykö siinä niin, että Joe Biden, niin kuin tässä on nyt jo ollut ennusteita, että jos hän tulee mukaan, niin se voi olla, että 20 prosentilla ää, tuota, häviää tuo Joe Biden sitten ne pre, siis puhutaan kymmenistä miljoonista äänistä. Mutta siis toi on, presidenttipeli on siellä kovaa, koska nyt tällä hetkellä kaikki tuntuvat olevan sitä mieltä, että seuraava Yhdysvaltain presidentti on Donald Trump, ellei häntä saada johonkin vankilaan tai jotakin muuta vastaavaa, että hän kuolisi tai äh, jotakin muuta. Ja ja siellähän on, on ollut tämmöisiä murhasuunnitelmiakin, on epäilty ja niin poispäin. Mutta mennään näihin asioihin sitten myöhemmin ja joka tapauksessa todetaan vaan, miten yksipuolista tämä meidän valtamedia on missä tahansa asiassa. Se on niin kuin yksipuolue systeemi. Ei siellä ole ajatuksille tilaa. Ja siis se on ihan sama, onko mikä puolue tai mikä järjestelmä on olemassa, niin täytyyhän sitä käsitellä sillä tasapuolisesti, että ikään kuin että molemmille osapuolille annetaan mahdollisuus olla äänessä ja esittää, mitä he kannattavat. Ja eikä nyt varmasti meidän toimittajien tarvitse mennä Saksaan ja muualle esittämään väitettä, että perussuomalaiset ovat fasisti-rasistinen puolue ja yrittää niin kuin mustamaalata perussuomalaisia ulkomaillekin, ja mennä tehdä sen lehden lukijoiden rahoin Eihän siinä ole, ei vähäisintäkään järkeä. Tämä alkaa olla niin kuin tämmöistä kommunististaistolaista systeemiä. Ne niin taistolaista ei ole hävinnyt minnekään, koska tämä sama periaate, että ei sallita normaalia keskustelua, pohdintaa, ja sitä, että nähtäisiin asioiden, monet eri puolet. Semmoisessa maailmassa me nyt elämme täällä Suomessakin. Jos te haluatte minun kanssa pohtia näitä asioita, niin älkää nyt ihmeessä epäröitä. Tilatkaa kanava, ei edes maksa mitään ja peukutetaan yhdessä. Kiitos paljon. Hei hei!